No niin. Tai kuule. Vähän kusipäätään tää olla siitä. Halus pelata Aikansa Edi. Niin joo, Edi Korda. Dalsin Korda. You win. Mitä nyt näyttää mitä Amerikka osaa. Niin. Tää on nyt tämmönen Clash of Cultures. Kato mä metafora taas. Tää ei ois metafora. Ne saa. Tässä ei ois mitään tulkit. Tässä ei oo mitään salaisuutta. Se on Indian. Eli melkein. No niin. This is for invading our sacred land. Kerro Kolumbukselle vittu terveisiä. You win. Kerro Gandhille terveisiä. Ehkä pääsis nyt. Joo, en oikein tiedä mitä mä oon tekemässä. Päätässä vielä. Heiluttele käsiä ilmassa. Ehkä se on konsul. No niin. No nyt saa. Eiks tuo olla 5 Missä? Tää on niinku maailmanskuotsata. Joo. Vai voiton victory. Niin. Joo. No niin, kuille versus kuille. No niin. Do it. Miks tää sulla on toi Japan? Pistetään täyteen vaate. Japan. Onks tää ainakin? Nippon kasavua. Nipponkas laulaa! Nyt tää on persees kun ei enää oo tommosia superulottia. Miten Sonic Boom tehdään? Sonic Boom! Silleen, just näin. Nacho. Nacho. No nyt, vittu mikä combo break. You win. Te pelaatte liian Joo. tosissaan. Tää ei ole yhtään hauskaa. Niin mä katsoin, voimat hiljaa hyvin vakavissaan ja nyt on kyse nyt. No niin, nyt on kyse Amerikan tulevaisuudesta. Make America Crazy Tää Again. bussi In ja Japan. Jeps. Joo. Taas tää näkyy Onks ilmastonmuutos. tää... Demokraatit versus republikaanit tappelumatsi. You win. Tää vihreässä asussa on kyllä niinku joku tämmönen... No tää on kuiden yksin peliä vuorossa. Joo. Joo. Miten tää menee? Ai. En tiedä. Varmaan se tai jotain. No katsotaan. Mä kuolinkin nyt. Siinä Se joku. perustää paska resetoida. Tää on mulle ihan vieras peli kyllä niin kaikki kaikkiaan. Niin mä oon paska. Miksi tässä pitää olla Blood Sign? Koska se on Japani jopa. Joo. Lopetat sit Massimin. Kumpi sä olet? Mä oon tää sininen. Joo. Mitä on Mimi tuolla taustalla? Ei oo kauhean monta freimiä jaksettu tehdä noilla. Se on toinen. Joo. Mitä toi heittelee mulle saatana bumerangilla? Vitu hoppu. Vrsh. Muista taustalta se tyyppi vähän niinku indikoi, että sä oot jotain runkkareita kummankin. No vähän joo ehkä. Vähän ehkä toi vasta. No, eikö se nyt oo vähän se tommonen, ja vaan hymyilee aurinkolla päässä niinku hävittäjää. Katso tätä keskellä olevaa blondia äijää. Aivan helvetin tylsistynyt. Eikö Se muistuu silleen... Se vähän toi alainen. mun mielestä taas näyttää, että sillä on niinku joku halvaus. Jos se on saanut strokeia. Niin. Se on ihan vitun kikseet, mut se ei pysty tekee mitään. Se on entinen pilotti. Niitä toi vaan heittelee Sonic No, Boomia. ei. Se joutuu olemaan tuolla niinku Reilu. ground cruisessa, että se joutuu Vittu, muuttumaan. miten heitetään Sonic? En mä osaa tollasta. No, ehkä se menetti silmäasioissa. Niin. Se ei voi enää tehdä. Sen ura on nyt ohi. Niin. Nyt sä ikä pystyy tuolla kentällä ja You haaveilee lentämisestä. Mut hei, kuin siisti toi hävittäjä tosta takana siinä. No niin, mutta se on sille semmonen bittersweet muisto. Se lensi ennen tuolla koneella. Se menetti kapteenin arvonsa ja Toi on vaikee toi rumppari. Toi on vaikee oikein. nyt se vaan lähettää lentokoneita matkaan. Mitä tää Sonic Boomer tai heittoja? Kuule. Ihan mahdollista. Tää on sairas. Se ei ole sana se. Se on Joo. You Niin on se kalja törkitsee. Outu Sonic Boom. Alkoholisoitunut. Sonic.
Go home and be a family. Toi tämmönen Toi on hyvä toi alkaa käyttää. introspektio hetki. Nyt tuli vähän silleen, niin. Eikö tää vähän tämmönen Tyler Durden? Veti Taylor Durden. Taylor Durden veti itse mataa. Torihan. Mitä tää jäävä X-komista tässä tekee? Tää olis kuille. Vittu. On tää vissiin vaan nähty. Sama kampaus kuin X-komissa. Aina kun yritän päästä lähelle, niin se heittää. Tää on ihan vitun vaikea. You lose. Sä päästä lähelle. Mut mä haluan lähellä. Jos mä oon kaukana, niin se vaan heittää noita Sonic Boomeja puoleen. Well. Are you man enough to fight me? Sonic boom. I'm family man enough to fight. Onks joku vielä kahvia? Minä voisin Joo. kahvia. Mä ajattelin, mä voin tarjollakin sinne. Tuo olisi oikein ihanaa. Onko se sitten mä olen... Hei, kiitti tosi paljon, hei. Ja se on kahvikukkosen. Kiitti oikeesti. Oikeesti kiitti. Miksi toi kuulostaa niin väärä? Kun sitä liioitellaan. Vittu, mä näytän sulle kuka on Family Man. Kun se Sonic Boom vittu perää. Montas nappulaa tuossa pelissä on siis niinku käytössä noita, että... Nyt on kyllä lähellä, että minä voitan, mutta tarvitsen kuolla itse kuitenkin jonkin puolen. En! Yes! Yes! Haluat sä Fuck ottaa se you. kahvikukko? Joo. Win. Koska... Tää alkaa olla se. Sitä ollaan kalassa. Sitä ollaan näköjään kalassa. Joo. Round one. Fight. On vakuutuskunnassa. Mitä joku heilaa siellä vaan taustalla? Se on oikeanpuolemainen kaveri. Sitten toi yksi siellä. Nyt on kyllä aika... Huomaa, Capcomi on meillä oma laiva kanssa onko siellä. toi joku Capcomin joku poliittinen agenda? Ei varmaan. Ei. Perkeleen kumppuja. Kentsu. You lose. Okei, ehkä mä olen jo pelaa. No. Ei oo kyllä vielä Sonic Boom. No ei oo näkynyt kauan. No kun oikeesti se on aika vaikea. No nyt mä tein Sonic Boomia äsken. Näit sä? Näin. Se nyt ei... Pelasta. Oliko se oikeesti aika vaikea? Ei se pelasta, kyllä tässä pitää vaan niinku mätkiä tuonkin, musta tuntuu, että se on niinku strategia. Vähän. Mitä toi se vierisuola tekee? No niin, Nyt tulee aika tyylikäs. nyt on oikein niinku... Mitä se? Niin. Kyllä nyt vähän niinku... Onko se niinku joka taustalla niin joku, joka niinku tekee tää huntupeleitä? Joo. Toi niinku näyttää niinku jotenkin... Se vittu eteen. Vittu! Niin. Sanois muut. Get up. It's not Täällä on naamaa aika voi. Ei toi on Shoryuken. Toi oli Hadouken. Kiitti Eero tästä tietä. Se oli tärkeetä. Tää on ihan mahoton. Tää on ihan vitun vaikea. You lose. Äitis kävis mun. Voitais nähdä se video, missä on toi Grant ja Hillary, että se Hadouken to your face. Tai ei. Ei, kato, kyllä tää kato osaa vähän pelaa, niin kato sit on se on Mä tapan tuon runkkarin. Mitä sä et voi huilella, sä et pysty siihen. Toi on nyt joku tommonen, mä luulen olevansa joku kovis. No, ei se oo mitään verrattuna Guille, ei niinku yhtään mitään. Ei oo Mä luulen, että haastetta. paras on vaan nyysää tota vitu alapotkua. Vittu tästä tulee mulle kiroja vaikka. Nyt pitää rajoittaa lasten YouTube-kanava. Siis mä en tää kellään No tuli niin, Se on joku vaan kutittaa kanaa oikeesti. Mistä? No,
Ai ihan kauas tuo. Nää on törkein nää taas. Sitä kaulasta. Kato, tuolla ei oo housuja tuolla. Niin, mäkin katsoin, että Sillä joo. mitä se Se on juunaa pomma. sieltä oikeesti. China. Olisiko mä alkoi kallistua sen paskapelin kunnon kauttiin. Round one. Mä mietin, että onko tää peli ollut tosi hitti siis semmonen, niin kaikki... Onhan tää tappelupelien legendoja. Tämähän on tosi... Me ollaan vaan tämmösiä kullamessa kakaroita, me ei saa osata. Paitsi meitsi. Paitsi Heitsi. Ei se voinut sanoa ja. Miksi se on jättä, kun se on kiinalainen? No mä luulen, että tässä nyt ei halua. No, kyllä tää nyt on kulttuurista appropriaatio, kun on jättä vaikka kiinalainen. No, niin. Tästä olette vaan rasistia, että puhutte se väärin. Voitte sitten jatkaa siis se biisi. Oikeastaan olisi tää kulttuurista appropriaatio, että me pelataan sitä tai ylipäänsä. On todellakin. Alasti melkein laulaa jatkaa. Se oli tosi kahvilla. Ei, siis nyt oikeesti loppuu mun puolella. Ihan perse. Noin Tiaria näyttää, miten pistetään Junille turpiin. Vittu, tarviiks pelaa kuilella? Tarvii. Ja onko ne muut hahmot yhtään se parempi? Laalla, siinä on pitkät jalat. Tai ei mitään pitkät, venyvät. Round one. Mitä veikkaa, että onks Juho vai Kellu täällä ekana? En tiedä. Mä luulen, Juho on äällä eka. Mä oon teloitu tänään ollenkaan. Muistatko se, kun skivinoi niitä venyviä leluja? Pektispagetti. Oli se ei ollut... Se ei... Sitä ennen. Niin kuin siinä pitää olla niinku niitä, mitä heitetään vai? Ei ole siis semmoinen niinku, vaikka joku muskelimies, joka kaikki raajat venyy. Ja se oli sisältö oli semmoista jotain ihme matskua. Se on pektispagetteja ja kaikki. En mä tarvitse näyttää miten tää. Suosittelen nilkkapotkuja. You. Mikä näkyis niinku. Mä luovuttaisin tän pelin kanssa. Saanko ihan paskaa? Anna mä kerron testan. Joo. You lose. Siis sano jatkaa. Sano ja. Kyllä. What? Ei se voi mitään muutakaan sanoa. You can't compare with my powers. Noniin, Nyt on kyllä hieno. auto hieno auto. turpiin. Noniin. Saaks kaikki hakata autoa? Onko se vaan... Mä käsitin joskus, että joku puolesta Wille hakkaa autoa. Pitääkö se vaihtaa puolta? Ehkä... Tämä on kyllä ollut ihan legendaarinen tämä autohakkauskohtaisesti. Joo, siis... Onko se tarpeeksi paskaa? Pysy matalana nyt. Mene. Hienovarasta kapitalismin kritiikkiä. Siellä on vaan joku laiva taustalla ja sit se vaan pistetään auton lihoiksi. USSR. USSR.